siinä mitään. Ja heittotilanne ilmeisestikin, koska mentiin. Ja nyt sitten Matias Ojala pääsee heittämään jälleen kerran aika vapaasti. Ja nyt tällä kertaa laittaa sitten 3 pistettä sisään. Vaikka ja siirtäkin puolelle KTPstä. Peliä jatketaan Kymenlaakson sähkön päädystä. Wesley Wasbun, PC Nokia. Ja Ojalalle, ja Ojala siitä sitten. No niin, siellä on ranne kuumana. Joo, hienoa, hienoa.